If I were a rich man, no tervepä taas. Täällä sitä ollaan taas metässä. Tuli vähän kerättyä mustikoita tuossa. Ja samalla vähän noita haperoita. Tuossa ei ollut sitten tuo yksi ämpäri, mutta onneksi oli noita frisbeegolf-kiekkoja. Niin laitoin sen tuohon väliin vähän suojaamaan, ettei ne sienenpalaset mene sinne mustikoiden sekaan. Ja toi yksi tuossa tommonen nätti oranssi puolipallon muotoinen lakki, niin se kuuluu koivun punikki Tatille, minkä totesin tuossa just hiljattain, että on helppo ja hyvän makuinen ruoka, sieni helppo valmistaa. Eli täällä metässä, täällä Jyväskylässä ollaan ja mustikoita on ja sieniä, mutta myöskin hyttysiä jonkin verran, että jos mä nyt tässä vähän huitelen, niin se johtuu näistä hyönteisistä. Mutta ajattelinpa vähän kertoa tällaisista visioista, mitä mä oon tuossa pyöritellyt hiljattain. Nyt kun paljon puhutaan siitä, että maailmaa ollaan mahdollisesti ajamassa jonkinlaiseen totalitarismiin, semmoiseen, mikä on yleensä ollut ehkä vaan yhdessä maassa kerrallaan. Ja okei, tästä voi olla montaa mieltä, että onko näin, mutta mä ajattelin vähän pyöritellä sitä, että jos minä olisin tämmöinen diktaattori, tyranni, jolla on tosi paljon rahaa ja valtaa ja kaikenlaisia apulaisia duunaamassa mun juttuja, niin miten mä tekisin? Ihan nyt vaan tämmöisenä niin kuin mielikuvitusleikkinä. Että jos sä haluat hallita jotain, sanotaan vaikka jotain maata, ja sä oot sen maan tämmönen ylivaltias diktaattori, ja sulla on kaikenlaiset resurssit, rahaa ja armeija ja media ja muut niin kun sun hallussa. Miten mä niin kun tekisin sen? No ensinnäkin, kansa täytyy saada jotenkin toisaalta kunnioittamaan mua ja tykkäämään musta, mutta samaan aikaan niiden pitäisi pelätä, koska kun ne pelkää, niin silloin ne helposti suostuu kaikenlaisiin tämmöisiin ratkaisumalleihin, jotka rajoittaa niitä ihmisiä. Koska silloin, kun ihmiset pelkää, niin ne hyväksyy helposti kaikenlaisia rajoitteita, jotka suojelee niitä peloilta. Ja no yksi semmoinen pelko, mitä voisi käyttää, on se, että pelotellaan naapurimaiden vihollisilla, jotka hyökkää ja jotka soluttautuu, joiden vakoojia pyörii meidän joukossa. Ja se on ihan hyvä, koska sitten sillä tavalla saataisiin, niin voidaan aina niin kuin jokainen, joka vähän toimii kyseenalaisesti, niin sitten se voitaisiin leimata vieraan vallan agentiksi ja vangita ja eliminoida. Mutta vielä tehokkaampi olisi, jos se olisi siellä maan sisällä. Ja jos ajattelee, että pitäisi saada myöskin niin estää sitä kansaa kapinoimasta, estää niitä mielellään kokoontumasta isoina joukkoina, jossa ne pystyy niin kuin juonimaan mun hienoa diktatuuria vastaan. Niin tosi hieno idea olisi se, että jotenkin jos saataisiin ne ihmiset pelkäämään toisiaan. Niin kuin zombielokuvissa ja vampyyrielokuvissa, kun sä et välttämättä tiedä, että kuka on zombi tai kuka on semmoinen ihminen, että se on jollakin tavalla sulle vaarallinen, jopa niin kuoleman vaarallinen.
jos ihmiset niinku pelkäisi toisiaan, niin ei tiedä, että kuka noista, silloin vaikka joku semmoinen pöpö, jota se kantaa, semmoinen zombipöpö, joka, jos se tarttuu, niin sustakin tulee zombi tai sä kuolet. Eli jotenkin saada aikaan semmoinen ilmapiiri ja uskotella ihmisille semmoinen juttu, että jos ne menee lähelle toisia ihmisiä, niin ne toiset ihmiset saattaa olla tämmöisiä vaarallisia, että jos sä menet liian lähelle, niin sä saat sen pöpön sieltä ja sä kuolet. Kuoleman pelko. Se on se juttu, millä niin kun ihmiset saa aisoihin. No, jos olisi oikein nästi, ilkeä tyyppi, niin mä voisin tietysti järkätä sellaisen ihan oikeasti jonkun semmoisen biologisen aseen tai jonkun kemiallisen jutun, jolla oikeasti niin kuin niitä ihmisiä kuolisi, niissä oikeasti olisi jotain tappavaa. Mutta toisaalta ei se ole pitemmän päälle välttämättä niin hyvä systeemi, että niin kuin oman maan kansalaisia niin kuin ruveta tälleen niin kuin oikeasti hirveästi eliminoimaan, kun on kuitenkin myöskin työvoimaa, joka palvelee niissä rattaissa, mitä tarvitaan sen systeemin pyörittämiseen. Et se enemmänkin, jonkin verran saa kuolla porukkaa, mutta enemmänkin se on se pelko, että ne pelkää kuolevansa. Niin sitten ne on valmis tekemään mitä vaan sen eteen, ettei ne kuolisi. Ja nyt, kun mulla on käytössä tiedotusvälineet ja mulla on valta niin kuin vaikuttaa siihen, mitä niissä sanotaan ja kirjoitetaan ja puhutaan, niin siellä pystyy helposti niin kuin vaikka ottaa kuvia ja poimia niin kuin esimerkkejä erilaisista paikoista, missä ihmisiä oikeasti on sairaita ja kuolee. Ehkä nyt ei oikeasti zombeja niin kuin voi löytää, ehkä se zombi-juttu olikin vähän liian kaukaa haettu. Mutta sitten näytetään niitä kuvia ja tosi helppoa niin kuin sit sanoo, että nämä kuolee nyt semmoisesta syystä, mikä liittyy siihen, että kun ne on ollut tekemisissä muiden ihmisten kanssa. Ja sitten saadaan niin kuin ihmiset välttelee toisiaan, jolloin kun ne on semmoisessa pelkotilassa, niitä on helpompi niin kuin ojentaa paikoillensa ja tekemään mitä sä haluut. Ja sit myöskin, että ne ei pysty kauheasti kokoontumaan, ne ei pysty järjestämään mielenosoituksia. Eikä hirveästi niinku muutenkaan keskustele keskenään silleen niinku luontevasti. No okei, ne pystyy sitten, jos nykyaikana kun on tää verkko, internetti, niin siellähän pystytään kaikenlaista juonemaan, mutta sinne pystyy tunkea kaikkeen niinku falskiin juttuun sekaan. Ja sitten laittaa niinku semmoista sekoittavaa tietoa sinne, että joku niinku oikeasti tajuaa, että ihmisiä vedetään höplästi. Mutta sitten niinku jollakin tavalla mollataan ne ihmiset, ketkä niinku tajuaa tai jutua, että ne on ihan pöljiä. Ja jos joku sitten saa oikeasti paljon niinku huomiota ja paljon jengi tsiikaa niiden videoita tai niiden kirjoituksia, niin sitten voihan ne sensuroida pois. Ja voi sanoa, että ne niiden puheet on jollakin tavalla vaarallisia ja kukaan ei tee sille mitään. Joku valittaa siitä, että okei, nyt täällä on jotain sensuuria. Mitä siitä, jos muutamat ihmiset vähän valittaa? Ja ne kuitenkaan mitään muuta tee kuin valittaa. Se on just hyvä niin kuin massoissa, että kun ne pelkää. Ja sitten kun niillä on se, ne on riippuvaisia tästä systeemistä, että ne tarvii sen palkkansa niin kuin työstä. Ja jos ei ne tee työtä, niin tarvii niitä sosiaalietuuksia. Niin ne on helppo pitää niinku ruodussa, kun siinä on se uhka, että ne jotenkin menettää sen työpaikkansa tai statuksensa tai oikeutensa, jos ne lähtee niinku napisee liikaa tai varsinkin, jos ne lähtee jotenkin toimimaan sitä systeemiä vastaan. Et se on loppujen lopuksi aika helppo juttu hoitaa, varsinkin kun on noi tiedotusvälineet niinku, hanskassa. No joo, sitten tietysti sitten olisi hyvä kuitenkin vielä jotenkin eliminoida se mahdollisuus, että tämmöiset niin kuin vähän voimakkaammat tahot, jotka ei ole niin kuin siinä systeemissä kiinni, ettei ne niin kuin pääse keskenään sitten muodostamaan jotain tämmöistä oppositiota,
Eli siellä voi olla vaikka jotain tiedemiehiä tai filosofeja tai lääkäreitä tai jotain, jotka niinku yhdessä niinku näkee, että nyt tää kusee, tää huiputusta, tää tämmönen, että ihmiset kuolee siitä, että ne on toistensa kanssa läheisissä tekemisissä. No se oli, sensuuri on yksi juttu, mutta sitten voisi myöskin niinku vaikka vähän tehdä semmoista lainsäädäntöä, jolla helpotettaisiin sitä, että tämmöiset niinku vastaanpullikoijat saadaan helpommin niinku vaiennettua. Ja sitten voidaan niinku modernia teknologiaa käyttää, että ympätään silleen jollain näppärällä tekosyyllä niiden älylaitteisiin tällaisia jotain niinku viruksia, tai vielä parempi, jos ne on jotain semmoisia niinku näennäisesti hyödyllisiä sovelluksia, jotka niinku vaikka jotenkin auttaa niitä ihmisiä, vähentää sitä niiden pelkoa, mutta samalla ne kuitenkin auttaa seuraamaan sitä, että mitä ihmiset puhuu, missä ne liikkuu, mitä ne tekee. Tämä moderni teknologia on semmoinen juttu, joka mahdollistaa paljon semmoisia asioita, mitä ei ennen pystynyt tekemään. Mutta sitten tosi tärkeä on myöskin mielistellä niitä kansalaisia ja pitää ne tyytyväisinä, kun ne pelkää. Ja sä yrität saada ne vakuuttumaan, ja totta kai sä saat ne vakuuttumaan suurimman osan siitä, että se pelko tulee jostakin muualta kuin tästä mun hienosta niin kuin politiikasta. Niin ensin luodaan niille se pelko, kuoleman pelko, ja sitten tarjotaan niille se ratkaisu. Ja se ratkaisu on tosiaan sellainen, joka samalla rajoittaa niiden ihmisten tekemisiä. Ja samalla sitten ihmiset on tyytyväisiä, että kiitos, te pelastatte meikäläiset. Eikö se aika hyvä? Ja se voisi olla vaikka joku sellainen, niin kuin, että keksitään semmoinen maaginen rohto tai vasta-aine sille tappavalle vaaralle. Ja pirskatte tarjotaan se vaikka ilmaiseksi niille ihmisille. No parempi tietysti olisi, jos ne vähän joutuisi siitä maksaa. Ne vois myöskin joutua maksaa siitä, että niitä testataan, että onks niillä sitä tappavaa pöpöä tai mikä se nyt onkin. Ja sitten ne voisi ihan joutua maksaa siitäkin, että ne saa sitten semmoisen rohdon. Ei se oikeasti tarvitse rohdon toimia mihinkään. Kunhan ihmiset uskoo, että se toimii. Oikeastaan se olisi parempi vielä, että se rohto olisi semmoinen, että siitä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Koska sitten sinne ihmiset oikeasti tulee kipeäksi siitä rohdosta. Ja sitten, jos oikein pirullisesti tekee tämä homma, niin tiedotusvälineillä ja muilla systeemeillä niin lavastetaan, että ne oireet ja ongelmat, mitä ne saa siitä parantavasta rohdosta, että se on kans joku semmoinen uhka, joka tulee niinku jostain vaikka niinku luonnosta tai naapurimaan biologisesta aseista tai jotain tällaista. Tällaista tosi niinku hurjaa, mutta kuitenkin uskottavaa niinku nykyaikana, kun kaikenlaista tämmöistä on niinku liikkeellä, niinku tiedät. Eiks niin? Sit se lähtee niinku vyöryttää juttu, niinku se ruokkii itseään. Ja ihmiset, kun ne on paljon niinku karttaa toisiaan ja ne on väsyneitä raskaan työpäivän jälkeen, ne kattoo niinku sitä töllöä siellä nurkassa, ja ei se riitä, että sinne laitetaan vaan niinku uutisissa ja ajankohtaisissa asioissa tätä nerokasta propagandaa, vaan laitetaan sitä myöskin niinku viihteellisiin TV-sarjoihin, tehdään semmosia tosi TV-juttuja, missä on tämmösiä tyyppejä, jotka kauheasti pönkittää sitä, että voi että kun meillä on mahtava hallitus ja meillä on mahtavat niin kuin media ja kaikki, jotka on meidän puolella, ja yhdistetään siihen vähän seksiä ja väkivaltaa, niin että ihmiset niin kuin tosiaan kattoo sitä touhua,
ja sillä tavalla niille niin muokkaantui se niiden koko ajatusmaailma, että ne on kuuliaisia tälle nerokkaalle systeemille, jonka ne luulee, että on niin niiden puolella. Tämä rupeaa jo kuulostaa vähän niin tämmöiseltä, no enpä sanokaan, mutta tämmöisiä, niin kuin tiedätte, niin semmoisia maitahan on. Monia maita historiaa pitkin niin kuin, ja poikin niin kuin ollut tämmöisiä maita, missä tällä tavalla on toimittu. Ja nyt se juttu tänä päivänä on se, että kun on tämä globalisaatio ja on nämä globaalit yhteydet, niin pirkalle, kun just on ympäriinsä näitä maita ja tämmöisiä hallituksia, joissa on niin kuin nämä samat ideat, että pitää saada porukka niin kuin täysin niin kuin kuuliaiseksi, että systeemiä helppo pyörittää. Ja että me diktaattorit saadaan niin kuin pidettyä se meille valtaa ja lisättyä sitä valtaa ja lisättyä sitä rahaa. Niin mitä jos tämän kaiken verkoston kanssa niin kehitetään vaikka vielä semmoinen entistä tehokkaampi joku kommunikointisysteemi, jolla vielä niin kuin tekee tehokkaammaksi ja nopeammaksi sen niin kuin yhteydenpidon ja ihmisten seuraamiseen ja kaiken. Ja itse tästähän niin kuin ihan innostuu. Tämä on niin kuin tosi hineä juttu. Liittoudutaan niiden muiden diktaattoreiden kanssa ja eliminoidaan sillä tavalla sitä niin kuin naapurimaan uhkaa, kun se naapurimaa on mukana juonessa. Tai jos ei se naapurimaa, niin se seuraava maa. Ja sitten se naapurimaa, jossa niin kuin vähän yritetään jotain demokratiaa ja muuta tällaista tylsää, niin ne jää niin kuin siihen väliin, eikä ne pysty siinä mitään tekemään. Ja sitten kun tämä tiedotusvälineet kanssa, niin ne saadaan kanssa niin kuin maailmanlaajuisesti hallintaa, että ne samat uutiset menee joka puolella maailmaa. Niin silloin se, ei ne naapurimaat, ne on siinä samassa paskassa, ei ne tajuu sitä. Ne muutamat yksittäiset älykkäät yksilöt, ne pistetään, ne vaiennetaan. Tärkeintä on se, että isot massat ei pääse liikkeelle. Ja just kun se on se vaara, mitä ihmiset pelkää, on semmoisia, mitä estää mitä isoja massoja kokoontumasta. Se on se nerokas juttu siinä, millä niin kuin estetään näitä massoja tulemasta esiin. Alkaisiko tässä ole nyt niin aika hyvä suunnitelma? Mitäs muuta tästä vielä niin kuin puuttuu? Joo, siis että jotenkin vielä se varmistaa, että mä saan diktaattorina ja mun niin kuin porukoille niin kuin mahdollisimman paljon erilaisia etuja tästä touhusta. Ei pelkästään se, että me lisätään valtaa, vaan rahaa pitää saada. Just. Ja rahaa meillä riittää ennestään, mutta että saadaan sitä rahaa myöskin niin kuin sitten rakentaa kaikenlaisia linnoja ja hienoja palatseja ja ottaa kaikkein hienonta teknologiaa, että me saadaan niin oikein irstailla ja ryvetä siinä kaikessa niin kuin modernissa mukavuudessa. Eli pistetään ne ihmiset maksaa tämä koko hoito. Kyllä sekin onnistuu, siis verorahoilla, no problem. Ihmiset kuitenkin ne ajattelee, että tarvii näitä julkisia palveluita, niin kuin tätä terveydenhoitoa, joka on tietysti myös meidän hanskassa. Ja ne on valmiita maksaa niitä verorahoja siitä. Ei ne tajuu sitä, että ne oikeasti niin kuin pysyy terveenä, kun ne vaan vähän niin kuin elää luonnollisesti ja pitää omasta terveydestä ja kunnostaa huolta. Kyllähän kaikki sen niin kuin tietää. Tai tietäisi, jos ei niille niin kuin koko ajan tuputeta sitä ajatusta, että ne tarvii näitä meidän niin kuin konsteja, tämmöisiä kemia- ja lääketeollisuuden tuotteita ja sitä systeemiä, joka näitä niin kuin syytää niille niin kuin syötäväksi. Sitten ne saa niistä kaikkea kivoja, lisää vaivoja ja sitten ne saa myytyä lisää niitä rohtoja. Ja ne rohdot tosiaan aiheuttaa taas lisää ongelmaa. Siis tämä on loppujen lopuksi aika helppo, tarvii vaan olla niin kuin se koneisto ja se koneistohan on. Sitten kun ollaan siellä huipulla, niin kyllä se koneisto on. Mutta oikeastaan, joo, tämä on tosi kivaa kaikkea tällaista niin kuin suunnitella.
Mä kysyisin sulta, joka tätä niinku kuuntelet ja oot ihan öönä siellä huulipyöreänä, että sä varmaan mietit, että joko että sä haluaisit lähteä messiin tämmöiseen mahtavaan niinku maailmanvalloitusmeininkiin, tai sitten jos sä oot tämmöinen niinku moraalisti ja pasifisti ja joku tämmöinen niinku valoihminen, joka haluat niinku elää luonnonmukaista elämää ja näin, niin sit sä varmaan mietit, että pirskatti, että tommonen touhu, jos tommosta oikeesti ois, niin mitä sä tekisit, mitä sä voisit tehdä, että jos tämmöstä oikeesti tapahtuis, niin jos sä näkisit, että tämmönen niinku juttu on meneillään ja se koko ajan pahenee ja kohta sulla ei enää mitään niinku sananvaltaa ja sä oot ihan vaan tämmönen niinku nappula semmosessa pelissä, mitä nää pelaa nämä isot hemmot, niin kuin meikäläiset, niin olisi kiinnostava tietää, että voisi vähän vinkata, että minkälaisia ajatuksia sulla olisi, että miten sä voisit niin kuin vastustaa sitä. Ja kun kuitenkin tosi paljon on sitä jengiä, jotka niin kuin ei oikeasti halua tällaista systeemiä, niin olisi kiva tietää, niin mä voisin eliminoida senkin vastustuksen, kun mä tietäisin, että mitä suunnitelmia niin kuin teillä hörhöillä siellä hiekkalaatikossa on. Joo, eiköhän tässä nyt ollut jonkin verran tätä tiipadaapaa. Ja onneksi nyt tämä on kaikki vaan mielikuvitusta, että varsinkin tämmöisessä Suomessa, kun meillä on kaikilla ollut tämä lottovoitto, että me ollaan synnytty tähän maahan, jossa meillä on kaikki systeemit pelaa, meillä terveydenhoito pelaa, meillä niin kuin teollisuus pelaa ja media on täysin luotettavaa ja politiikassa ei ole mitään korruptiota ja kaikki niin kuin poliitikot ja päättäjät ajaa meidän asiaa, niin onneksi ei tämmöisistä tarvii niin kuin huolehtia. Mutta tämä on vähän tämmöistä, että mitä jos tämmöistä jotain alkaisi tapahtua. Tää tässä. Tällä. Se on moro. If I were a pretty, pretty rich, idle, diddle, diddle, diddle man.